Moi. Nyt on, onko nyt maanantai? Ja tota... 3.6. Kun eilen oli 2.6. Joo, tultiin taas tänne samaan paikkaan kuin viimeksi. Mä oon vähän hengästynyt. Nyt on Maija ja Martinkin mukana. Joo, ne on jostain tuolla. Joo, tultiin tänne tosiaan tänne nuotiopaikalle ja nyt meillä on mukana ainakin limu ja pari pakettia makkaraa ja vaahtokarkkeja. Ja muitakin karkkeja. Niin joo, niitä lakuu. Miksi? Okay. Ja teillä on kaljaa ja lonkeroita. Joo. Mulla on huomenna haastattelu yhdessä kahvilassa. Saa nähdä, jos mä pääsisin sinne. En mä sinne niinku varmaan oikeisiin töihin pääse, mutta työmarkkinatuella pääsisin sinne sitten harjoittelemaan. Hyvä, kun sä kuvaat mua ja puhut omasta jutusta. Niin silleen. Niin. Apu. Ajattelin tätä makkaratikkua vähän terotella. Sen takia otin puukon, että voin terottaa. Toi on vähän tylppä toi toinen kärki. Kello on nyt 10 illalla. Tämmösiä nämä kesäillat on. Tälleen kesä pitäisi viettää. Niinpä, ihmiset. Elkää istuko kotona telkkaria toljottamassa. Niin, sitten kun te kuolette, niin sitten vaan mietitte, että olisinpa katsonut enemmän telkkaria. Niin, ja YouTube-videoita. Meidän videoita. Niin. Meillä on aina niin kivaa näillä retkillä. Kannattaa ehkä hankkia omia kokemuksia, eikä vaan katsella meidän kokemuksia. Mutta täällä on hienot maisemat. Joo. Sorsia. Tämä paikka on niin hyvä, mitä löydettiin nyt. Tämä jää varmasti mieleen ainakin tästä Tampereen elämästä, mitä on täällä nyt oltu ja asuttu. Sitten kun joskus täältä muuttaa pois. Niin, on tosi hiljasta ja ihan tyyntä, ei yhtään tuule tai mitään, että... Ja tosi lämmin. Kiva silleen. Nyt ei mene edes niitä moottoriveneitä ja muita, mitä oli viimeksi, kun me käytiin niin päivillä silloin. Oli ihan sikana kaikkia veneitä ja oli vielä viikon loppua totta kai. Niin. Se vaikuttaa aika paljon. Mutta ootko koskaan ajatellut maskoja, että kuinka lähekkäin ne on toisia? Katoppa niinku, tuolla jossain mä näin äsken maston tuolla Pispalassa. Sit kun katsoo niinku sivulle päin, niin näkee aina sellai, tuolla ainakin on masto. Tuolla on masto. Niitä on niinku aika lähekkäin sellai, missä toi signaali ei kuule hirveän pitkää matkaa. Stilmistä. Tässähän näkee hyvin, kun näkee niin kauas. Moi. Hymyilepä nyt kamera. Mä halaan mun kaljan. Kaljan halaus. Hi, semmoista. No. Joku haljan niminen nainen ja sen halaa. Pitää kyllä kalauttaa. Kalauttaa. Nam nam. Mitä se kyllä tarkoittaa? Nam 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 nam.